Siinä on autiotupa. Siinä on sitten tuommoinen moneen suuntaan ikkunat ja siellä on harvian kaminakin. Puita kun pisti, niin pikkusen sai lämpöä sinne. Vettä sattaa tulee tuolla. Siinä on WC, samassa lajassa on sitten puuliitri. Lähdetäänpä katsomaan tuo autiotupa, miltä se näyttää sisältä. Pitkä ohakka. Täällä nyt on kaasu. 11 kilon kaasupullo ja kaasumies. Sammutin on tarkistettu. Jees. Pikkusen näyttää olevan niin kuin kaappia. Täällä taisi olla tulitikut jossain. Suolaa oli tuossa, mutta tulitikusta en ole aivan varma. Kahden laveri on tässä näin. Ja jo tuulin tuollainen pikku kamina, että kynttilä on tuossa. Palovaroitinkin on ollut, mutta missä lienee nyt majoitustilassa. No siinähän se on. Mutta batteria ei varmaan ole. Ei ole. Majoitustilassa pitäisi olla palovaroitin, mutta tämä nyt on sen verran kairas, että nauhoitetaanko teillä aina nyt Suomen laki. Siinä on tehty kuivamista varten ja on tänne nyt nauloja kyllä löytyy hyvin, että ne saa vaatteita kuiva. Nämä naulat on vähän liian lähellä tuota. Roskia sinne on jätetty, että sitten saa syttymään ja tuhkat on otettu pesästä pois. Höpnä dörren. Täällä nyt on jonkun verran lämmintä ja hiilasta vielä. Tässä nyt on näkyttää kelkkailijoitte. Siellä on Lieto MC, ainut moottoripyöräkerho. Tuosta en ole varma mikä on tuo. Täällä on lisää näitä. Karjalan kelkka. Tuo varmaan joku Turku, joku pappa, GP, joku mopo tai moottoripyörä, klubi. Tämän näköinen tosiaan. Ja täällä nyt on tätä määrönpettettä ja puitakin löytyy. Että makkarat täällä on hyvä paistaa. Ja varmaan talvella tuotu tuo liiteri täyttöön puita, että todennäköisesti kesällä on ainakin puita.